Juoksija. Paras valmentaja. Vierailimme Tokion olympialaisiin tähyävän pika-aituri Elmo Lakan harjoitushallilla ja kotona. Oletko sellainen, että viihdyt kotioloissa vai vietätkö aikaa mieluummin kodin ulkopuolella? Tämä on mulle vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, että viihdyn kotona ja tykkään paljon tehdä asioita kotona ja viettää aikaa läheisten kanssa, mutta aika paljon tulee tosiaan urheilun puolesta tuolla ulkomaailmassa vietetty aikaa, että pitää paljon treenitunteja käydä vetämässä ja urheilutukitoimia sitten ylipäätään kaikkea hierontaa ja muuta tuolla kodin ulkopuolella, että kotona lähinnä käydään nukkumassa ja syömässä, että niin se vaan meni. Mitä tykkäät tehdä vapaa-ajallasi? No, meikäläinen tykkään tuon oman urheiluharrastuksen lisäksi niin urheilla kyllä monipuolisesti muutenkin, että sulkkis on nyt esimerkiksi ollut sulkapallo semmoinen laji, mitä on tullut tämä syksy vedeltyä ja sitten tietty mulla on tämmöinen koiruus, niin koiruuden kanssa vähän sen ulkoiltua sitten ja tietty läheisten kanssa ylipäätään vapaa-ajan viettäminen tai ruuanlaitto yhdessä, niin on tosi lähellä niin kuin meikäläisen sydäntä. Mitä urheileminen sinun tasollasi vaatii? No kyllä se semmoista ammattilaisen otetta vaatii, että niinku tulosta saadaan miehestä ulos, että koko päivä työ tuo pitkälti on, että urheilijana pitää 24/7 tehdä niitä hommia ja ehkä uhrauksia sitten toisilla alueilla elämässä, että ei pysty aina kavereiden kanssa lähteä iltaa istumaan tuonne paikalliseen kapakkaan, että pitää niinku olla kuitenkin aina se punainen lanka mielessä ja tulosta halutaan ulos, niin pitää silleen myös elää. Ehkä sitä vapaa-aikaa on aika rajallisesti, että kaikkea haluaisi tehdä ja kokeilla ja matkustaa ympäri maailmaa niin kuin erilaisissa kohteissa, mutta että aika paljon se fokus on vaan siinä itse niin kuin tekemisessä, että ei pääse niin kuin nauttimaan sillä tavalla elämästä, että tietty urheilu antaa ihan valtavasti ja saa erilaisia kokemuksia. Mä teen niin kuin, pääsen toteuttamaan unelmaani tällä hetkellä ammattiurheilijana, mutta että tiettyjä rajoituksia se tuo elämään kanssa, orjallinen työnteko. Mä tykkään semmoisista treeneistä, missä oikeasti pitää sitä omaa potentiaalia saada ulos ja tehdä niinku parhaansa. Että kyllä se on niinku kova lajitreeni, joko aidilla tai ihan niinku sileen nopeutena tai sitten joku nopeuskestävyystyyppinen, missä niinku joutuu ehkä roskapönttöä mennä halailemaan sitten sen treenin jälkeen. Että kyllä se niinku, siinä on vasta jotain. Mikä on ollut urheiluurasi tähän mennessä hienoin hetki? No kyllä se varmaan tuo ensimmäinen yleisen sarjan arvokisafinaali, mikä oli Glasgow'ssa tämän vuoden hallikaudella 2019, niin se oli varmaan tähän mennessä semmoinen iso ja siisteen merkittävä juttu meikäläisille. Henkilökuva Elmo Lakasta sekä paljon muuta juoksijan numerossa 1.